Pipargoogimania-näyttelyn kaikki teokset on valmistettu piparkakkutaikinasta. 17 kertaa järjestettävän näyttelyn teemana on tänä vuonna arkkitehtuuri. Teokset ovat taiteilijoiden ja arkkitehtien luomuksia. Piparkakkunäyttelyitä on paljon maailmalla, mutta meidän tiedäksemme muualla ei ole taiteilijoiden tekemiä teoksia. Teema pitää olla laaja, että sä pystyt tekemään mitä vaan, mutta siinä jokinlainen suunnaus pitää olla, että tämä näyttely näyttäisi niin kuin hyvältä. Meillä on 3D-printattu ja meillä on laserilla leikattuja piparkakkuja, että jokainen käyttää omia välineitä. Että se on tosi kiinnostavaa. Koko näyttelyä varten on varattu 300 kiloa piparkakkutaikinaa, koska se on määrä, jolla näyttelytilaan saadaan tasapainoinen määrä teoksia. Taikinapotti jaetaan taiteilijoiden kesken ja toiset saavat isomman kimpaleen kuin toiset. Tämä nykytaideteos on nyt sitten tämän näyttelyn suurin piparkakkuteos tänä vuonna. Joo, se on meidän suurin kautta aikojen. Ja tähän käytettiin 30 kiloa taikinaa. Monet näyttelyn teoksista ovat arkkitehtien, mittakaavatyöskentelyn ammattilaisten käsialaa. Arkkitehtit ovat tunnetusti täsmällisiä, niin he haluavat tehdä kaiken niin kuin tosi tarkkaan. Että nyt on monilla töillä on myös mittakaava mukana. Mutta sitten toisaalta jotkut arkkitehtit sanoivat, että he tekevät taloja työkseen, niin tänne näyttelyyn he tekevät ihan muuta. Näyttelystä löytyy monia eri tulkintoja tutuista rakennuksista. Se on varmaan siksi, että tässä käy paljon lapsia ja se on tehty vähän niin kuin lapsiystävälliseksi tämä näyttely. Että olisi kiva, että wow, tässä on Eiffel-torni. Lapset viihtyvät näyttelyssä kyllä makeammastakin syystä. Se on ihan arkipäivää meillä, että lapset koettaa sitä vähän nakertaa ja he nuolevat niitä ja se on ihan hurjaa, mitä täällä tapahtuu. Mitäs näille sitten tehdään, kun tämä näyttely on ohi? No sitä kysytään aina ja me sanotaan, että isot juhlat.